näyttää, että tästä sitten tallenne on tulossa sitten tuonne meidän sivuille. Ja mä sitten näytän pari näitä yleistä asiaa ennen kuin päästään sitten varsinaisesti asiaan. Ops, anteeksi. Tämä toivottavasti nyt näkyy teille, eli heipä hei kaikille. Minä olen Mia Narkaus ja toimin projektipäällikkönä Arbeta Tillsammans-hankkeessa. Ja mun työparin Emilia Myllyojan äänen tuossa lyhyesti kuulittekin. Toimitaan teille yhdessä moderaattoreina nyt tässä tilaisuudessa, joka järjestetään yhteistyössä Pohjola Nordenin nuorisoliiton kanssa. Ja päivän aiheenahan meillä on Nordjob ja uudet mahdollisuudet ja nimenomaan työmahdollisuudet sitten, joista meillä tulee Nordjobista Elsi kertomaan, ja sitten meillä on myöskin tämmöinen Nordjobparina toiminut henkilö myöskin täällä sitten tilaisuudessa puhumassa. Yleisiä asioita, eli laittakaa tosiaan mikrofonit ja kamerat kiinni, muut paitsi tietenkin puhuja on kiva nähdä sitten, että kuka kulloinkin on puheessa, että Elsi ja Iisakki pitäkää te vaan kamerat päällä, mutta kuulijat, pyydän näin. Ja kommentteja ja kysymyksiä voi esittää esimerkiksi chattiin, joita minä ja Emilia seuraillaan sitten, ja voidaan niitä tuossa lukea aina puheenvuorojen lomassakin. Ja toki voi myös sitten rohkeasti pyytää puheenvuoroakin ja nostaa sieltä kättä, niin seurataan niitä myös. Sitten toki voi jättää omia yhteystietoja, jos on jotakin, mitä haluaa esimerkiksi Elsiltä ja Iisakilta kysyä myöhemmin sitten, niin voidaan välittää sitten tietoja. Ja tilaisuuden lopussakin pyritään varaamaan sitten aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Arbeta Tillsammans-hankkeesta ihan pari sanaa, eli me tosiaan tässä järjestäjätahona myöskin, ja meitä on täällä partnereitakin linjoilla, eli OSAO, jossa minä ja Emilia toimitaan, ollaan päävetäjänä hankkeessa, ja sitten muita partnereita meillä on sitten toteuttamassa tätä yhteistyöhanketta on Luulajan teknillinen yliopisto, Pohjois-Kalotin alla toimiva rajaneuvonta, Lappia, Oulun ammattikorkeakoulu ja Utbildning Nord. Ja meillä on tarkoituksena lisätä tietoisuutta rajan ylittävästä liikkuvuudesta ja tehdä hyvin laajalti yhteistyötä Pohjois-Ruotsin ja Pohjois-Suomen välillä. Ja pyritään tällä yhteistyöllä rakentamaan yhteistä työmarkkina-aluetta. Ja järjestetään tämänkaltaisia infotilaisuuksia, niin kuin tämäkin nytten, ruotsin kielen kursseja, CV-pajoja. Jaetaan tietoa laajalti eri työpaikoista ja niihin liittyen tehdään muiden organisaatioiden ja yritysten kanssa yhteistyötä. Ja sitten myöskin ihan ohjataan työpaikan löytämisessä ja kaikkea siihen liittyvää. Tuossa näkyy meidän nettisivut, minne tosiaan sitten tämä tallennekin myöskin tulee ja sosiaalisessa mediassa ollaan. Tämän päivän tilaisuutena on meillä Nordjob, ja meille tulee, niin kuin sanoinkin, Elsi ja Iisakki näistä kertomaan, ja erilaisia työmahdollisuuksia ja mitä ylipäätään Nordjob tarkoittaa, niin näistä kuullaan sitten ihan pian. Joten sitten varmaan Elsi tai Iisakki, jompikumpi teistä saa ottaa jaon sitten, niin saatte sieltä esittää. Olkaa hyvä. Jos mä vaikka aloitan vähän kertomalla taustoja tuosta Nordjobista, ja mulla on tuommoinen lyhyt PowerPoint-presentaatio myös, että jaan vähän näyttöä tässä samalla. Hetki pieni. No niin, sitten. No niin, nyt pitäisi näkyä toi presentaatio näkymä hyvin, teille. Hyvin näkyy. Hyvä, kiitos. Eli moi, mä oon Elsi Haaparinne ja mä toimin nyt Nordjobin projektivastaavana täällä Suomessa ja sitten myös markkinointikoordinaattorina Pohjola Nordenin nuorisoliitolle. Ja sitten
Mä kerron nyt vähän, että mitä Nordjob-ohjelma oikein tarkoittaa. Ja siis käytännössä se on näitä kausityöpaikkoja eri Pohjoismaissa. Mutta sen lisäksi me välitetään myös asunto- ja vapaa-ajan ohjelmaa näissä niinku eri paikoissa, missä sitten Nordjob-pareita on. Meille tosi tärkeää on se, että me tuetaan siinä työnhaussa alusta loppuun. Eli halutessaan autetaan ihan niinku hakemuksesta lähtien, mutta sitten konkreettisesti myös tuollaisissa kohdemaan eri pankki- ja veroasioissa, mitkä sitten monille saattaa vähän aiheuttaa päävaivaa, että miten esimerkiksi Ruotsista haetaan sellaista henkilönumeroa siellä. Ja sitten tämän Nordjob-projektin tavoitteena on edistää nuorten liikkuvuutta pohjoismaisilla työmarkkinoilla ja myös lisätä tietämystä eri pohjoismaiden kielistä ja kulttuureista. Et siinä sitten tämä vapaa-ajan ohjelma tulee rooliin. Nordjob on toiminut vuodesta 1985 ja välittänyt noin 30 000 työpaikkaa näiden 31 vuoden aikana. Ja sen toimintaa rahoittaa pääasiassa siis Pohjoismaiden ministerineuvosto ja sitten Suomessa rahoittajana on muun muassa opetus- ja kulttuuriministeriö. Ja tosiaan Suomessa tätä ohjelmaa koordinoi Pohjola-Nordenin nuorisoliitto ja muualla Pohjoismaissa sitten on tämä Föreningen Nordensverbund, FNF, jonka pääsihteeristö istuu Kööpenhaminassa. Kuka sitten voi hakea, niin kuka tahansa 18-30-vuotias, Pohjoismaan tai EU-maan kansalainen ja joku osa tai kielitaitoja on sitten vähän jostain skandinaavisesta kielestä, eli Ruotsista, Tanskasta tai Norjasta. Ihan sellainen peruskouluruotsi siis riittää, ettei tarvitse olla mitkään huippukielitaidot. Mimmoisia työpaikkoja sitten on, niin kuin mä tuossa alussa jo sanoin, eli kaikissa Pohjoismaissa, mikä sitten sisällyttää Norjan, Ruotsin, Tanskan, Suomen, Ahvenanmaan, Färsaaret, Grönlannin ja Islannin. Ja ne paikat on enimmäkseen tällaisilla niin kutsutuilla käytännön aloilla. Eli hoitoalalla on aika paljon työpaikkoja, mutta sitten tällä turismi- ja matkailun alalla, esimerkiksi just hotellit ja ravintolat ja tällaiset retkeilykohteet. Palvelualalla maanviljely- ja puutarha-ala on myös aika suosittu, varsinkin Tanskassa tulee aika usein sitten tällaisia niin kuin maanviljelyyn ja puutarhaan liittyviä työpaikkoja auki. Ja sitten myös logistiikan parissa on muun muassa rekkakuskeja haetaan monesti Norjaan. Eli se työnkuva sitten vaihtelee aika paljon ja riippuu just siitä työnantajasta. Palkka, se on tuossa 1500–2500 euron kuukausipalkan haitarille, mutta siihen liittyy tosi paljon sitten myös tuo työkokemus ja sitten maan palkkataso, eli se voi olla sitten niinku ylikin. Ja verot maksetaan kohdemaahan, niin sitten siinä aina tulee myös se huomio, että eri maissa on eri veroprosentit. Ja sitten se työkausi kestää noin kuukaudesta 5 kuukauteen, eli työperiodi on suunnilleen sitten toukokuusta syyskuuhun. Mutta sitten monissa työpaikoissa on myös mahdollista jatkaa pidempäänkin. Mitä Nordjob tarjoaa Nordjobbareille on just tämä käytännön apu, mistä mä myös mainitsin jo. Eli autetaan etsimään asunto, joiden vuokra on siinä suunnilleen 200–500 euron välillä. Yleensä koitetaan priorisoida niitä halvempia asumismuotoja, just että sitten saa jää palkasta enemmän käteen. Ja sitten nämä viranomaisasiat, just verokortin hankkiminen ja henkilötunnuksen hankkiminen. Ja sitten muutakin, just jos on ongelmia esimerkiksi työpaikalla, niin Nordjobilta voi kysyä apua siihen. Ja tämä vapaa-ajan ohjelma, niin se on pääosin maksutonta ja siinä on sitä aika erilaisia vapaa-ajan ohjelma tai aktiviteetteja riippuen just missä on. Et on aika paljon just illallisia tai kielikursseja tai sitten just melontaa tai päiväretkiä lähikaupunkeihin tai sitten näitä frisbee-golf-pelejä. No sitten mulla on ihan muutama esimerkki, mitä tällä hetkellä nyt on sitten haussa, millaisia työpaikkoja, niin muun muassa on Norjassa tällaisella Geirangerin vuonolla on kausityötekijöitä. Siellä on semmoinen retkeilykohde tai semmoinen camping-paikka, joka etsii eri työtehtäviin.
nuoria sinne kesäksi töihin. Siellä on tosi upeat maisemat ja se kuuluu myös Unescon maailmanperintökohteisiin just niiden maisemien takia, niin ajattelin, että se voisi olla kiinnostava paikka monille, jotka sitten tykkää ulkoilla ja maisemista. Sitten just tänä vuonna, nyt tämän koronan takia, on mahdollista hakea Nordjob-kesätöitä Suomesta. Niin Suomessa on myös tosi paljon paikkoja tällä hetkellä haussa. Ja sitten muun muassa on tämä Power Park, joka on Suomen suurin huvipuisto Härmässä. Ja siellä on sitten myös eri työtehtäviä, jonne etsitään kesätyöntekijöitä. Että on ihan laitekuskeja ja sitten siellä on jäätelömyyjää ja kahvilatyöntekijää ja leipuriikit taisi olla siellä, jotka etsivät sitten sinne työntekijöitä. Se on myös aika kiva. Ja sitten Tukholmasta ja muutakin Ruotsista löytyy tosi paljon hoitotöitä. Et monissa myös niin kun haetaan ihan suomen kieltä osaavia työntekijöitä, koska siellä on paljon näitä ruotsin suomalaisia, jotka sitten toivovat myös suomenkielistä hoitoa. Niin se on ollut tosi suosittu kautta aikojen Nordjobin kautta, minne nuoret hakee sitten kesätöihin. Että se on aika semmoinen klassikko. Jos jotain vinkkejä antaisin tähän hakuun, niin se hakuaika alkaa periaatteessa jo tammikuussa ja jatkuu niin kauan, kun vain vapaita työpaikkoja on avoinna. Se hakemus kannattaa täyttää ajoissa ja siitä kannattaa täyttää kaikki kohdat, koska me nähdään vaan ne niin kuin valmiiksi täytetyt hakemukset, jotka tehdään siellä Nordjobin sivuilla. Ja sitten se hakemus täytetään ruotsiksi, tanskaksi tai norjaksi, mutta tosiaan siinä ei katsota niin paljon, että onko kaikki kieli opillisesti oikein, vain tärkeintä on vaan se, että se viesti tulee esille ja pystyy ilmaisemaan itseään edes tyydyttävästi ruotsiksi tai tanskaksi tai norjaksi. Siinä lopussa on semmoinen henkilökohtainen kirje, johon kannattaa panostaa, koska moniin työpaikkoihin ei ole erikseen työhaastattelua. Ja toi henkilökohtainen kirje on sitten se keino, millä pystyy kertoa jotain itsestään ja tuomaan omaa persoonaa siihen mukaan. Ja antamaan työnantajalle jonkinnäköistä kuvaa, että millainen työntekijätyyppi on kyseessä. Sitten vähän semmoinen, että muissa Pohjoismaissa kesätyönhaku alkaa myöhemmin kuin Suomessa. Niin on ollut siis semmoinen ilmiö, joka ollaan nähty tässä vuosien saatossa, että vähän niin kuin mitä lännemmäksi mennään, niin sitä myöhemmin alkaa kesätyönhaku, niin kuin sekä työnantajilla että myös niin kuin näillä nuorilla, jotka hakee töitä. Niin sitten se on myös erittäin hyvä, jos vaikka Suomesta hakiessa töitä, niin käykin ilmi, että ei saakaan töitä tai vastaavaa, niin sitten on vielä tosi hyvä mahdollisuus saada kesätöitä vielä toukokuussa esimerkiksi Norjasta just. Ja tänä vuonna varmaan Suomestakin, kun musta tuntuu, että aika monet työnantajat on myös vähän viivästyttänyt näitä kesätyörekrytointeja. Eli nämä kaikki työpaikkailmoitukset löytyy tuolta Nordjobin sivuilta. Siellä on tuommoinen Sök Job, niin siellä on listattuna kaikki avoimet työpaikat maakohtaisesti ja sitten myös semmoinen lista, missä näkyy kaikki. Sieltä löytyy myös toi hakulomake. Tuolla oikeassa yläkulmassa on tuommoinen Unsec-nappula, niin siitä sitten pääsee täyttämään sen hakemuksen. Ja siellä löytyy myös sitten ohjeet sen täyttöön. Sitten siellä on ihan tietoa. On tietoa Pohjoismaista ja sen kielistä ja kulttuureista ja sitten myös näistä työpaikoista ja sitten eri maiden veroista ja palkoista ja muusta. Ja sieltä voi lukea myös aikaisempien Nordjob-pareiden kokemuksia. Ja sitten tietenkin löytyy meidän projektivastaavien yhteystiedot sieltä. No lyhyesti sitten vielä Pohjola-Nordenin nuorisoliitosta, joka siis koordinoi just tätä Nordjobia Suomessa. Niin me ollaan kaksikielinen puoluepoliittisesti sitoutumaton nuorisojärjestö, jonka tavoitteena on edistää nuorten kohtaamista Pohjoismaissa. Ja just tässä Nordjob on sitten aika erinomainen projekti sitten tässä meidän tavoitteissamme. Ja me järjestetään paljon matkoja ja kursseja, just kielikursseja ja muita, ja sitten tiedotusta, edunvalvontaa ja sitten näitä ihan pohjoismaisia elämyksiä ja kokemuksia. Ja paikallisosastoja on siis myös Oulussa, mutta sitten Turussa, Tampereella, Joensuussa ja Helsingissäkin.
Ja jäseneksi liittyminen on ihan ilmaista ja sitten voi katsoa meidän somet, niin sieltä löytyy sitten lisätietoja. Mutta joo, tämä oli tämmöinen virallisempi osuus tästä Nordjobin esittelystä ja sitten vähän Pohjola-Nordenin nuorisoliitosta. Ja sitten siinä on mun yhteystiedot, jos tulee jotain kysymyksiä tai haluaa vaikka lähettää viestiä, niin mulle voi laittaa. Kiitokset. Kiitos Elsi. Olisiko tässä vaiheessa jollakin suoraan nyt kysymyksiä ennen kuin päästetään? Joo, mä tosiaan nähnyt chattia, niin mä en tiedä, että onko sinne tullut, mutta ei ole näyttänyt tulevan niin. Siellä ihasteltiin Norjan maisemia. Niin, se on aika, se on kyllä upea maa. Niin se on. Niin, voi tosiaan mennä sitten kesälomalla sinne Geirangerin camping-alueelle katselemaan maisemia, että siellä toivon mukaan olisi jotain suomalaisiakin nuurtiompareita. Niinpä. No jos ei tässä vaiheessa tule kysymyksiä, voi toki laittaa vielä tuonne chattiinkin. Ja, joo, mä oon ihan linjoilla täällä, niin voin joo. Vastata vaikka sinne chattiin tai sitten ottaa ihan puheenvuoroakin tässä. Joo. Sitten me päästetään Iisakki. Ole joo. Hyvä. Kiitos. Pystyykö mä jakamaan tässä yhtään mitään? Joo, pystyt. Tuolta, jes. Ihan pieni hetki. Niin. Mulla on tämmöinen vanhempi esitys, mitä mä oon käyttänyt. Ja. Näkyykö tämä teillä nyt? Kyllä näkyy. Jes, loistavaa. Elikkä mä oon Iisakki Tapaila. Mä oon ollut 4 kesää Nordjobin parissa Pohjoismaissa töissä ja nykyisin oon sitten opiskelen Oulussa Oulun yliopistossa energiatekniikkaa ja oon Pohjola-Nordenin nuorisohallituksessa mukana nyt 1. vuotta. Olin Oulun paikallisosastossa mukana viime vuoden ja tavallaan se on ollut semmoista jatkumoa tästä Nordjobista sitten. Ja no, ensimmäisen kerran mä lähdin Nordjobin matkaan 2015, olin täyttänyt just 18 ja olin lukion kakkosella, piti hakea kesätöitä. Sitten joku mun vanhempien ystävä vinkkasi Nordjobista heille ja he sitten kehotti mua hakemaan ja mä pistin hakemuksen, täytin hakemuksen. En mä sitä ihan kauheasti niin kuin tiennyt tai ajatellut mitään kummempaa. Sitten joku viikko sen jälkeen tuli sähköpostia, että haluatko lähteä Tanskaan, Skageneen, silitehtaalle. Ja no ei mulla ollut mitään muuta kuin kummempaa siinä, niin sitten mä siinä toukokuun lopulla livistin vähän ennen kevätjuhlaa, lähdin Tanskaan. Ensin Kööpenhaminaan ja sieltä sitten junalla tonne Skageniin. Ja Skagenhan on siis Manner-Tanskan pohjoisin kaupunki, semmoinen idyllinen kesälomakaupunki, jossa on aika paljon kalateollisuutta myöskin. Niin sitten sinne silitehtaalle. Ja siellä sitten majoituttiin semmoisessa pienessä mökissä, sellaisella leihintäalueella, jossa oli enimmäkseen eläkeläisiä, mutta sitten oli tämmöisiä pieniä mökkejä, jossa oli sitten näitä sesonkityöntekijöitä. Meitä oli samassa mökissä 4 jätkää, 2 ruotsalaista ja 2 Suomesta. Ja sitten siellä oli muutamassa muussa mökissä oli suomalaisia tyttöjä ja sitten oli vielä niin kuin Etelä-Ruotsista jengiä. Et joku yhteensä 12 tyyppiä oltiin niin kuin silloin ekana kesänä tuolla Skagenissa. Ja mä olin 7 viikkoa siellä ja työpäivät oli silleen, että lähdettiin 6 aikaa töihin ja oltiin töissä niin kauan kuin töitä oli, että yleensä oltiin 6-3 tai 6-4. Jos oli hyvä päivä, niin me oltiin jopa 6-10 asti illalla, että mitä pidempi päivä, niin sitä enemmän sai tietenkin palkkaa. Oli kaikki hyvät ylityölliset elätteet. No, se oli niin kuin sellainen ensimmäinen kesä, jolloin itsenäistyi aika paljon, että asui omillaan ja piti hoitaa kaikki omat asiat itse. Toki Nordjobin kautta tuli paljon niin kuin apua, että mitä avataan pankkitili Tanskaan ja miten hankitaan tätä henkilötunnus Tanskassa. Niin se ei niin kuin tuottanut silleen isompia ongelmia, joten meillä jäi tosi paljon aikaa sitten
ihan vaan niin kuin pitää kivaa. Että se oli siinä mielessä kivaa, että siitä 7 viikosta niin puolet oli about työpäiviä ja puolet oli sitten vapaa-päiviä. Niin. Samoin, että nuoriset parikymppiset tyypit, niin kyllä me keksitään kaikkea hauskaa tekemistä niin kuin keskenämme siellä. Käytiin paljon uimassa ja oltiin rannalla ja seikkailtiin samutissa toisen maailmansodan aikaisissa bunkkereissa, mitä siellä oli tosi paljon siellä niin kuin Skagenin lähistöllä. Käytiin pyöräilemässä ja kokkailtiin yhdessä. Se oli kyllä aika hauskaa. Sitten tuli juhannus, vietettiin siellä. Se on vähän samantyyppinen juhla kuin pääsiäinen Suomessa, että on semmoinen valtava kokko. Tai no, on Suomessakin juhannuskokko, mutta sitten siellä poltetaan noita siellä kokon keskellä. Ja siellä oli monta tuhatta ihmistä katsomassa sitä kokkoa. Ja no, sitten loppukesästä Skagenissa on Skagen-festivaalit, joka on semmoinen 5-päiväinen iskelmätapahtuma, jonne tulee paljon keski-ikäisiä ja eläkeläisiä ihmisiä. Niin siellä oli niin kuin keski-ikäiset ja eläkeläiset ja sitten me joku 20 teini-ikäistä tyyppiä. Ja tanssitettiin näitä eläkeläisrouvia siellä ja oli niin kuin oikeasti aika nasta kesä se ensimmäinen kesä. No sitten mä palasin Suomeen ja kävin lukion loppuun. Ja sitten yksi mun mökkikaveri sieltä ekalta kesältä laittoi viestiä, että pitäisikö lähteä uudestaan Skageniin. Ja meillähän oli niin kuin yhteystiedot sitten sinne tehtaalle ja hyvät välit niihin esimiehiin ja näin, niin laitettiin sitten viestiä, että päästäänkö sinne. Ja mietittiin, että jos hankittaisiin semmoinen vähän kivempi kämppä nyt tänä kesänä, että hankittiin kokonainen omakotitalo, olisiko 144, ja sitten kehrättiin semmoinen kaveriporukka, missä oli meidän tuttuja ja tutun tuttuja, yhteensä 10 henkeä. Ja aika samaa tyylillä kuin aikaisempikin kesä, niin oltiin sitten siellä semmoinen 4-5 viikkoa toisena kesänä. Ja nyt pelattiin paljon jalkapalloa vapaa-ajalla ja käytiin salilla. Ja sitä meillä oli auto käytössä siellä, kun yhdet tyypit oli tullut ajanut autolla Suomesta Tanskaan. Joten se toinen kesä oli aika samantyyppinen kuin se ensimmäinenkin. Sitten mä palasin Suomeen taas heti siinä tuon heinäkuun alussa ja olin vuoden Intissä. Sitten Intihan loppui siellä tosi kätevästi niin kuin kesäkuun puolivälissä, että siinä vaiheessa Suomesta ei oikein saa kesätöitä enää. Tai ne on alkanut jo paljon aikaisemmin, ellei sitten ole joku semmoinen tosi spesiaali työpaikka ja suhteita, millä niitä löytää, ja niitähän mulla ei ollut, niin sitten mä laitan taas nudioppiin hakemusta, että pääsisikö vielä jonnekin, ja ei aikaakaan, niin sitten tuli sähköpostia, että meillä olisi täällä Grönlannissa Paamiutin kylässä, niin vähän samalla tyyppistä työtä, mitä sä oot tehnyt aikaisemmin, tämmöinen kalatehdas, missä on kalaa ja lumitaskuhapuja, että kiinnostaisiko. No, totta kai, ja sitten mä hyppäsin lentokoneeseen, ja ensin taas Kööpenhaminan lentokentällä Kastruppiin ja nukuin siellä yön ylittäin ja samoin penkillä, millä ei pitäisi nukkua, missä on niin kuin noin käsinojat keskellä. Ja sitten sieltä lennettiin tuonne Narsasuakkiin, joka on Etelä-Grönlannissa semmoinen Yhdysvaltojen entinen lentotukiasema ollut toisen maailmansodan aikana. Ja sitten sieltä oli jatkolento Paamiuttiin. Huomattavalla pienellä potkurikoneella. Ja se oli hauska, koska se oli niin kuin yksityislentokone tavallaan, kun meitä oli vain 2 matkustajaa koko koneessa, niin henkilökunta oli käytännössä vain meitä varten siellä sen matkan ajan. Ja tulin sitten sinne Paamiutin pieneen kylään Grönlannissa. Ah, mulla on näitä kuviakin täällä. Niin nämä on vielä Tanskasta yhdeltä kesältä, tai monelta kesältä nämä kuvat tässä. Niin, tosiaan tulin sinne Paamiuttiin, se oli semmoinen pieni kylä, jossa oli 1000 asukasta, enimmäkseen inuitteja, osalla oli vähän tanskalaisia juuria. Sitten siellä oli vastassa semmoinen 190-senttinen inuittimies, joka kysyi, että ootko sä Iisakki, ja mä olin se, että kyllä mä oon, ja sitten
ajettiin sieltä lentokentältä autolla kylän keskustaan 2 kilometriä. Ja sehän oli hauska, että siinä kylässä oli ehkä 100 autoa, vaikka tietä oli vain 7 kilsaa yhteensä. Et sielläkin se oli semmoinen statussymboli, vaikka sillä autolla ei ihan kauheasti tehnytkään mitään. Ja joo, sitten siellä meidän asunto oli niinku tuossa yhteydessä työpaikkaan, eli saamme rakennus. Siinä oli tehty muutama vuosi aikaisemmin semmoinen ihan uusi loft-tyyppinen solu, missä oli iso keittiö ja tällainen yhteinen olohuone, ja sitten kaikilla oli omat makuuhuoneet, joissa oli omat kylpyhuoneet. Ja niissä sitten sai asua ilmaiseksi sen kesän, ja sitten me saatiin niin kuin työnantajalta paluulennot takaisin Suomeen. Joo, se oli siinä mielessä ihan niin kuin saatiin hyvät tienestit sitä kesältä, kun ei ollut niin paljon kuluja. Sitten tuolla Grönlannissa meitä oli 5 nuudjopparia, meitä oli 2 Suomesta ja sitten oli 3 ruotsalaista. Ja näiden kanssa me sitten hengailtiin aika paljon siellä, käytiin vaeltamassa. Tyypillisesti oltiin töissä ne maanantaista perjantaihin 8-4 ja sitten viikonloppuisin vaalettiin ja käytiin kalastamassa ja katsoin valaita ja kokkailtiin ja luettiin kirjoja ja ihan kaikkea tämmöistä, kaikkea mukavaa. Joo, ja sitten pelattiin paljon jalkapalloa, koska yllättäen jalkapallohan on niin kuin Grönlannin suosituin urheilulaji, ei ehkä uskoisi, mutta näin se on. Ja sitten siellä nämä talot on semmoisia tosi kauniita ja värikkäitä tai hauskan näköisiä. Et ne näyttää niin kuin kivalta talvikelissäkin. Ja siellähän lämpötila ei koskaan noussut niin kuin yli 11 asteen koko kesänä. Ja heinäkuun toisena viikonloppuna tuli sitten lunta kesken kaiken, niin se oli ihan mielenkiintoinen kokemus. Olin sitten sen 10 viikkoa siellä töissä siellä kalatehtaalla ja sitten palasin Suomeen ja muutin Ouluun saman tien, kun täällä alkoi opinnot ja sitten oli opiskellut yhden vuoden Oulussa, niin tuli semmoinen fiilis, että voisi lähteä vielä Tanskaan uudestaan käymään, niin kootti sitten opiskelukavereista semmoinen jengi, että meitä lähti 4 tätä Oulusta ja sitten mun yksi lapsuuden ystävä etelästä tuli mukaan myöskin ja sitten muutama tutun tuttu. Niin hakettiin sama talo kuin meillä oli ollut aikaisemmin, iso omakotitalo ja aika samalla tyylillä kuin aikaisemmat kesät, että käytiin töissä ja vietettiin muuten mukavaa aikaa siellä. Ja sitten oli hauska, kun muutama mun lukiokaveri oli töissä Aarhusissa, eli Tanskan toiseksi samassa kaupungissa, joka on 2 tuntia Skagenista etelään, niin he tuli sitten käymään viettää juhannusta meidän kanssa sinne Skageniin. Ja se oli oikein jees. Sitten sinä kesänä mulla oli toinenkin keikka tuolla Nudjobin kautta Tanskassa, eli tämä silitehdas oli vaan silleen suoraan sovittu, kun oli jo hyvät yhteydet sinne työnantajiin, niin hain sitten toisen paikan Nudjobin kautta, eli tänne Billundiin Lalalandia nimiseen vesipuistoon. Ja tämä kaupunkihan on Legon tämmöinen niin kuin pääpaikka, että siellä on Legolandia ja se on sellainen, sillä vastapäätä on tämä Lalalandian elämyspuisto. Vesipuisto, niin mä olin pistänyt mun hakemukseen, että mulla on kokemusta ravintola-alalta, koska mä olen ollut ABC:llä töissä abivuonna ja mä oon muutama annoksia vienyt pöytiin silloin sen vuoden aikana ja se oli ehkä vähän liioiteltua, mutta kuitenkin, että oli kokemusta ja sitten mä jotenkin ajattelin, että kun mä tuun tonne, että mä oon sitten niin kuin tarjoilijana siellä ravintolassa, mutta ekana työpäivänä kävi ilmi, että mun pitää kokata siellä, että mä oon niinku kokki. Ja sitten siinä se oppimiskäyri oli aika
aika jyrkkä, että ekalla viikolla niin tuli 2 annosta takaisin keittiöä, että ne ei ollut niin kuin hyviä. Ja me ollaan kuitenkin niin kuin Pohjoismaissa, että jotain pitää mennä pieleen, että ihminen on sillä, että tämä ei ole niin kuin syömäkelpoista tai ruokaa. No toisella viikolla kaikki alkoi sujuu vähän niin kuin, silleen, niin kuin enemmän putkea ja loppukesästä niin ne kysyivät, että haluatko tulla uudestaan seuraavana kesänä sinne töihin. Että jotain kehitystä oli tapahtunut ilmeisesti siinä kokkailujen lomassa. Ja no, tämä oli mun yksi ehkä suosikki työpaikoista, missä mä oon koskaan ollut, koska työpäivä alkoi kello 12 päivällä, sitten se jatkuu 10 asti illalla. Ja sitten semmoitella edullisella sopimuksella sai syödä työpaikan niin paljon kuin halusi. Et tyypillisesti mä lähdin niin kuin aamulla 10 aikaa kotoa sinne työpaikalle ja menin salille, joka oli siellä vesipuistossa, ja kävin salilla ja sitten söin itteni täytään ja aloin kokkailemaan ja sitten söin päivällisen siellä työpaikalla ja sitten illalla kun työt loppui, niin söin vielä niin kuin viimeisen kerran. Se oli semmoinen all inclusive työpaikka. Ja sen kesänhän mä asuin sitten siellä Villundissa sellaisessa isossa omakotitalossa taas alivuokralaisena yhdelle pariskunnalle, joka oli tämä äiti oli Legolla niin kuin vissiin vähän isompi kiho ja sitten isä oli sitten kolumbialainen lääkäri, niin he oli pitkiä aikaa lomilla Italiassa, niin sitten talo oli tavallaan niin kuin yksin mun käytössä siellä. Et yllättävän hyviäkin näitä tämmöisiä asuntoja YouTuben kautta saa ihan kohtuu hintaa ja ilmaiseksi välillä. Ja no, siinä on aika lyhyesti tämä kaikki, mitä mä oon tehnyt, että ehkä isoin asia, mitä jäi käteen, oli se, että tuli semmoista tietynlaista itsevarmuutta, että selviää kaikista tilanteista, koska mä olen lapsena on ollut tosi ujo. Ja sitten sai paljon uusia ystäviä, kielitaito kehittyi, sai aika jees palkkaa, että se oli noi luvut, mitä Elsi esitteli tuossa, niin ne oli ihan niin kuin suuntaan antavia, mutta sitten kaikki nämä mun paikat on ollut kyllä niin kuin sen haitahin yläpuolella ihan helposti, että Tanskassa ainakin tienaa ihan hyvin. Ja no sitten sai työkokemusta ulkomailta, mikä on ollut täällä Suomessa sitten semmoinen asia, mitä työnantajat on kehunut. Ja ne on niin kuin tykännyt sitä, että on käynyt tekemään, uskaltanut lähteä töihin ulkomaille. Ja sitten saatiin tosi hyvät työtodistukset sieltä, että kun teki työnsä hyvin, niin sitten ne oli niin kuin valmiita antamaan samoitteen suosituskirjaa, joka oli, jossa meidät kaikki kesätyöntekijät tavallaan kehuttiin maasta taivaaseen. Ja sitä on sitten ollut tosi mukava näyttää niin kuin jatkossa työnantajille haastatteluissa. Ja tietenkin se on niin kuin pääsee lomalle työn ohessa matkustelemaan vähän ympäri maailmaa. Että aika lailla niin kuin jokaisesta kesästä puolet on ollut työpäiviä ja puolet on ollut sitten vapaapäiviä, että mikä sen kivempaa kuin että näkee vähän maailmaa siinä työn ohella. Joo. Tässä on vielä Grönlannista muutama kuva. Jes. Kiitos tästä. Jos teillä on jotain kysymyksiä, niin mä kyllä vastaan mielelläni. Kiitos Iisakki. Olipa tosi mielenkiintoista kuulla. Säkin oot monessa paikassa ollut töissä. Pitää heti ensimmäisenä kysyä, että mitä kieltä sä puhuit näissä kaikissa paikoissa? Joo, sitä mun pitikin mainita. Unohdin tuossa. Niin, enimmäkseen ruotsia. Että meillä on, mun isä on puhunut sitä vähän meidän lapsena sillä, että me ollaan vastattu aina suomeksi takaisin, mutta sitten ollaan niin kuin ymmärretty sitä. Että se toimii ihan hyvin Tanskassa, mutta sitten Grönlannissahan oli se sellainen tilanne, että kukaan yli 20-vuotias ihminen ei puhunut englantia käytännössä ollenkaan. Ne puhuu vähän tanskaa. Niin mä oon oppinut fileoimaan kalaakin sillä ja samoin käsielekielellä, että sellainen 60-vuotias, 140-senttinen mumma oli aika napakkana siinä veitsen kanssa. Ja joku tunti siinä meni, mutta sitten se alkoi sujumaan se fileointi.
Ja sitten monet mun ystävistäkin on semmoisia, että jotka on ollut mukana, niin ei ne ole puhunut käytännössä ruotsia ollenkaan, että se on sitten kehittynyt silleen pikkuhiljaa siinä, että on niin kuin jäänyt paljon käteen, että suosittelen kyllä lämpimästi. Että ei tarvitse täydellisesti osata, kun se tulee siinä työn lomassa se kyllä, kyllä. Kieli. Joo, tosi hyvä. Ja tosi mahtava kuulla, kuinka rohkea sä oot ollut, että kun ajattelee toi kokkikokemuskin, niin tosi ihailtavaa. Se oli ihan hauska. Hyvä. Kysykäähän sieltä vaan rohkeasti, nyt kun meillä on hyvä tilaisuus siihen. Ja voi laittaa jälkikäteenkin. Mä unohdin laittaa näitä mun omia yhteystietoja, mutta Elsin kautta pystyy varmaan laittamaan ainakin eteenpäin. Jos sä Elsi vaikka laitat tuohon chattiin vaikka sun vaikka sähköpostia tai muuta, niin voi siihenkin sitten kysellä. Joo, mä laitan. Tai voin kyllä mäkin itse pistää tänne. Joo, jos vaikka molemmilta, niin joo. Voi sitten panna kysymystä suoraan. Teillähän Elsi on nyt jo menossa, eikö niin, että voi hakemuksia teille jo laittaa? Joo, siis hakemuksenhan voi täyttää ihan milloin tahansa. Että sen voi laittaa niin kuin valmiiksi vaikka ensi vuottakin varten. Totta kai sitä voi aina päivittää ja muuta. Mutta sitten just töitä pystyy hakemaan aina silloin, kun on se avoin tai joku työpaikka-ilmoitus siellä avoinna, niin sit niille pystyy laittaa viestiä, että olisin kiinnostunut. Joo, ja kaikki paikathan on näkyvillä siellä teidän sivuilla. Joo, on. Joo, siellä on just, kuten sanoin tuossa esityksen aikana, että siellä on siis niinku maakohtaisesti kaikki, että jos on kiinnostunut just vaikka Grönlannista, niin voi katsoa, että mitä paikkoja on Grönlannissa auki ja muuta. Et ne on siellä listattuna. Mitäs sä, Iisakki, sun kokemuksella voisit noista paikoista, missä olet ollut, niin oikein suositella nyt jollekin kuulijalle tällä? Mä voin kyllä suositella ihan noita kaikkea, että lähtisin joka paikkaa uudestaan, jos se olisi niin kuin, tai onhan se mahdollista, että ehkä jossain vaiheessa sitten, kun niin kuin saa niin kuin oman alan käyntiin, niin miksei. Hyvä. Joo, ja sitten ehkä mä voisin tässä vielä lopuksi mainita uudestaan, se oli vähän sivulauseessa tuossa, että nyt on myös siis mahdollista Suomesta hakea Suomesta töitä, että aiemmin on ollut vaan just niin kuin mahdollista suomalaisena hakea muista Pohjoismaista Nordjobin kautta töitä, pois lukien sitten Ahvenanmaa, joka nähdään vähän niin kuin itsehallintoalueena, mutta ei ole Suomen mantereelta pystynyt hakemaan kesätöitä, paitsi sitten nyt just tämän koronan aiheuttamien matkustusrajoitusten ja kaiken hankaloittamisen myötä, niin sitten voi kans hakea. Meillä on just saaristossa myös muutama paikka, jotka hakee sinne ravintoloihin ja muihinkin tämmöisiin kylpylään sun muuhun työntekijöitä, niin nekin näyttää, että siinäkin saa sitten kuitenkin treenattua kielitaitoa, jos semmoinen kiinnostaa. Tosi hyvä. Ja musta oli hyvä, kun Iisakki sanoi justiin tuonne, että niin kuin kotimaassakin on sitten arvostettu, kun olet töitä hakenut myöhemmin, niin tätä, että sä oot ollut ulkomailla töissä. Sillä lailla kaikin puolihan se on hyvä kokemus lähteä. Siellä kysytään chatissa, että maksaako lähtiä itse matkat työpaikalle mennessä? No lähtökohtaisesti aina maksetaan itse omat matkansa, mutta sitten just on joitain työnantajia, jotka sitten kustantaa niitä matkoja. Joo, että sinne Grönlantiin on just sillä, että jos oli yli 2 kuukautta töissä, niin sai ilmaisen kotimatkan. Että se oli semmoinen tavallaan bonus siihen, että sitoutuu siihen työnantajan niin pitkäksi aikaa. Että yleensä on sitten, niin kuin, jos menee vaikka Tanskaan, niin sitten on itse täytyy hankkia ne niin kuin lentoliput tai miten nyt ikinä on mennyt käsin. Mutta eihän se ole kovin kallista nykypäivänä. Niin, ja se ei ole ihan mikään helpoin matka taittaa sinne Grönlantiin, niin kuin Iisakki vähän kertoi. Joo, ei. Se oli pitkä matka, mutta ihan hauska. Kokemuksena varmasti tosi, tosi hieno.
Mitäs muuta tulisi mieleen kuulijoilla? Kysykää ihmeessä. Onko teillä, Elsi, ollut nyt paljon hakemuksia nyt tässä alkuvuodesta jo, vai kiihtyykö tämä nyt vaan tässä kevään mittaan? No on ollut ehkä, sieltä tulikin kanssa just kysymys tähän koronan, miten se on vaikuttanut tähän tilanteeseen, että se oli itse asiassa, on vaikuttanut tosi paljon siihen, että musta tuntuu, että just ei ehkä ole niin silleen jotenkin kovin positiivista asennetta siihen, että matkustelisi nyt ulkomaille sille yleisesti ottaen, niin musta tuntuu, että se on vaikuttanut tosi paljon siihen, että ihmiset ehkä vähän, tai nuoret odottaa vähän sitä, että katsoo, että miten tilanne tästä kehittyy, että tietenkin tosi toiveikkaita ollaan sen rokotteen kanssa, että se, niin kuin, se rokoteohjelma menisi niin pitkälle, että sitten olisi niin kuin matalemmat riskit sitten matkustaa ulkomaille ja mennä töihin. Että sitten musta tuntuu, että myös ensi kesä on monille ehkä vielä aika kaukainen ajatus, niin sitten ei ole ollut ihan niin paljon hakijoita kuin mitä viime vuonna tähän aikaan on ollut, mutta ihan hyvin kuitenkin on tullut. Mutta saa nyt nähdä, että kiihtyykö se vai laantuuko. Siellä tulee kysymyksiä lisääkin. Työkokemuksesta kysytään, että tarviiko aiempaa. Joo, ei mulla ollut ainakaan niin kuin käytössä yhtään ennen kuin mä lähdin sinne Tanskaan, että se oli niin kuin, sano vaan, että on motivoitunut ja tekee yhdessä hyvin, niin sillä pääsi sinne. Joo, että just niin kuin tai joissain sellaisissa haetaan just spesifisti jotain, esimerkiksi kokkeja, paitsi ei ilmeisesti tähän, missä sä olit Iisakki, niin joo, ei. Riitti APC-kokemus. Niin, mutta sitten suurin osa työpaikoista on semmoisia, että ei tarvitse olla aiempaa työkokemusta tai edes koulutusta. Että et just se reipas asenne ja ihan sellainen, että et uskaltaa tarttua tehtäviin, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja kotimaan työpaikoista kysytään myöskin, että löytyykö. Yes, kyllä löytyy. Ne löytyy myös sieltä. Sitten Suomen alta löytyy kotimaan työpaikat. Joo. Joo. Ja myös Tuudu-appissa ollaan jotain, jos olette siitä opiskelijasovelluksesta sen kanssa tuttuja, niin siellä on meillä myös nyt ilmoituksia näistä työpaikoista. Okei. Okay. Tuossa oli muuten, tuli vielä mieleen, että mun sisko pisti hakemuksen joku 2 viikkoa sitten, niin sitten heti seuraavana päivänä tarjottiin jo työpaikkaa jostain Ruotsista muistaakseni, että kannattaa kyllä hakea, koska siellä on paikkoja aukeaa, että todennäköisesti tulee jotain vastaan. Joo, kyllä. Sitten Suomen paikoista kysytään, että kuinka suosittuja on ollut muille pohjoismaisille? Muista maista sitten Suomea. Musta tuntuu, että Suomi tällä hetkellä trendaa tosi paljon, että on tullut aika paljon kiinnostuksen osoituksia, tai että monet on lähettänyt mulle mailia just paikoista, mitä nyt on ollut auki. Mä luulen, että Suomi alkaa vähän jo olemaan silleen eksoottisempi paikka, minne sitten ehkä uskalletaan tulla. Et aiemmin se ei ehkä ollut niin suosittu just sen takia, että Suomessa on ehkä vähän tarkemmat tollaiset kielivaatimukset ollut, että työnantajat jotkut on odottanut, että työnhakija osaa edes vähän suomea. Ja se on aika harvinaista, että muut pohjoismaalaiset osaisivat suomea puhua, niin sitten ei ole sen takia sitten ollut ihan yhtä paljon hakijoita Suomeen kuin mitä esimerkiksi vaikka Ruotsiin on. Mutta nyt tänä vuonna niin on tullut aika paljon kyllä sähköpostia. Saattaa olla, että sitten myös Suomi on hyvin hoitanut tämän koronakriisin, niin sekin kiinnostaa, että täällä on aika turvallista. Hyvä. Ja joo, siihen kun Iisakki sanoi siitä, että on aika helppo saada, tai että just sun sisko oli saanut tosi nopeasti töitä, niin se on kyllä ihan totta, että jos vaan just niin kuin täyttää sen hakemuksen kokonaan ja huolella, niin sillä kyllä aika varmasti saa töitä. Että se on kyllä sinänsä tosi hyvä just semmoinen vaihtoehto sille, jos vaikka
ei ole niin hirveästi työkokemusta vielä kertynyt, niin sitten voi Nordjobin kautta aika helposti saada töitä. Joo, laitettiinko siihen hakemukseen mitenkään todistuksia liitteeksi tai mitä se todistuksia ei tarvitse. Joo. Että hyviä hakemuksia nyt vaan sitten Elsille menemään. Jep. Okei, ottakaahan tuolta nuo Elsin ja Iisakin yhteystiedot ylös, niin voitte myöhemmin vaikka kysellä sitten lisää, ja toki meidänkin kautta löytyy, mutta jos ei nyt tässä vaiheessa tule enempää keskustelua tai kysymyksiä, niin me varmaan voidaan ruveta lopettelemaan. Mutta kiitoksia. Kiitoksia teille Elsi ja Iisakki, että pääsitte meille kertoon kaikista näistä mahdollisuuksista, ja toivotaan, että ihmiset löytää hyviä työpaikkoja ja silleen saa sitten hyviä kokemuksia. Joo, kiitos teillekin. Joo, kiitos tosi paljon. Oli kiva, kun päästiin kertomaan. Hyvä, kiitos kaikille. Kiitos. Joo. Kivaa päivää. Hei. Samoin, moikka. Kiitos samoin, heippa. Moikka. Sä voit, Mia, katkaista sieltä sen tallentamisen, niin saadaan sitten video julkaistua.